mette viimapiimalle. Joo, mä täytyy tosta napaa, jos ei oo, kun tuli mieleen vaan. Sillä on aika lämmin. Joo, sitten mä otin sinne batteria. Juosta ei oo oikein. Joo. Kossu, kossu batteri kohta. Kyllä virta loppu, niin sä oot missään mistä. Joo. Mä löysin semmosia tosi isiä, kuule, 2-7-5-osia. Noniin. Perkele. Silloin kun osuu 30, niin se on kyllä sitten sillä lailla, että... Tää on vähän järeämpi jakkaran. Tää on enää kuin kengän pohjat sille. Onko se... on pulta tuonne penkki kiinni johonkin. Tarkoitan, kun käytetään sen... Hei, mulla on koira hihna. Luokapää on tosta musta.